No niin. Kiitoksia paljon. Tämä on kivasti jengiäkin. Riikka hihkuu siellä. Tervetuloa. Hauskaa olla täällä. Tervetuloa teillekin. Ja soitettiin pari biisiä tuohon alkuun. Eka niistä oli It Never Entered My Mind. Ja sitten soitettiin pienen välikkeen jälkeen All of You. Ja mitäs seuraavaksi? Mulla on erittäin ilo ja kunnia ja hauskaa ennen kaikkea soittaa täällä näitten alfa-urosten kanssa, varsinkin Ville. Rummuissa Ville Pynssi. Sitten meillä on bassossa Tampereelta kotoisin, mutta Oulun oma poika, Eero Seppä. Ja sitten ennen kuin aletaan jatkamaan, niin mulla on suuri ilo ja kunnia pyytää lavalle yksi mun kaikkien aikojen lempimuusikoista koko maailmassa. Siinä kuulit. Jukka Perko.
Ville Pynssi. Ville Pynssi rummuista. Ja Eero Seppäkin soitti hienon basso intro. On se basso hieno soit, mutta helppo. Tosi helppo soit. Jukka Perko. Siellä soittiin, niin kuin varmaan jotkut teistä tunnistikin, Belle elokuvasta Kaunotarja ja hirviö. Ja ihana biisi kyllä. Sitten soittiin äsken Thelonious Monkin Misterioso. Soitellaan vielä pari biisiä. Ja sitten ehkä lisää, mutta katsotaan. Niin, se riippuu täysin Eerosta. Kiitos.
Thank you.
Meillä on ollut hirveän hauskaa täällä. Tää on kyllä lentänyt tää aika. Kiitos kun tulitte. Ja ei muut, soita vielä yksi biisi. Kiitos paljon. Thank you.